Kaduilla ja kylillä keolivat mopot jakavat mielipiteitä, mutta innokas päristelijä saattaa olla myös vakavissa harjoittelupuuhissa. Mikäs laji se tällainen mopo-temppuilu on? Stuntridingi. Mitä stuntridingi tarkoittaa? Kikkailua mopolla. Kälviäläinen Juho Maajärvi on opiskellut lajia internetistä ja isoveljeltä jo vuosikausia. Mä oon harjoitellut polkupyörällä jostain 7-vuotiaasta asti ja sitten mopolla on ruvennut vetää joku 3-4 vuotta sitten. Viime kesä sujui uuden tempun harjoittelussa. Ruuvataan tuo kaasu tuolta niin isolle kun saa ja sitten nostetaan keula pystyyn ja sitten se on siinä niin tasapainopisteen yli koko ajan siinä ja sitten takajarrulla palauttaa sen keulaa ainoastaan, että se palaa ihan pikkusen takaisin, ettei se lennä ympäri. Lajin harrastajia ei ole Suomessa montaa ja temput esitetään pääosin netissä, mutta kisojakin järjestetään silloin tällöin. Toivottavasti ihan kisoihin asti pääsen, että se nyt on vähän kiinni reenipaikasta, että tämähän nyt ei kovin laillinen ollut, että se pitäisi olla niin suljettu alue. Kisoja odotellessa kälviäläiset voivat ihastella vaikkapa Juhon keulimisennätystä. 3,5 kilometriä. Putkeen? Kyllä.